Let's go. We got that Coca-Cola bottle. Shake, shake, shake. No niin. Tervepä terve. Morjesta, morjesta. Meikäläisen nimi on Jonttu. Vlogs ja tervetuloa uuteen videon pariin. Tämä video on siitä, että miksi mun musiikkimaku on nykyään niin synkkää, ettei siitä varmaan ketä tykkää. No, silloin kun mä olin masentunut, tosi masentunut poika, niin silloin mä kuuntelin aika synkkää musiikkia kuuntelin jotain räppäreitä, tuli kuunnettu joka räppää synkkiä niinku biisejä, ja sit mun musiikkimaku muuttuisi vielä raskaampaa suuntaa, eli metallimusiikkiin. Metallimusiikki muuttuisi sitten mun musiikkimaku vähän myöhemmin. Et joo. En siksi mä kuuntelin kuristajaa. Sitten mä kuuntelin yhtä Tsiikin biisiä nimeltä, että niiden joilla on paha olla. Sitten mä kuuntelin harhaan kuvitelmaa. Sitten tuli nämä Evil Stöö ja sen muut räppärit, mitä mä olen löytänyt. Niitä mä olen sitten aktiivisesti kuunnellut. Aina Eevistöltä tullut. Ja Ville Nurmista tullut. Niinku sille. Ja Turmia Kätilöistä en kovin hirveästi aktiivisesti oo kuunnellut, vaikka meikäläinen on kuunnellut joitakin biisejä. Jopa Kätilöiden uudemman levyn olen kuunnellut ja mun musiikkimaku on pysynyt yhä niinku ennallaan, eli siinä synkkeimmässä. Okei, Popetaki on riveissä vielä, mut noi. Se ei ole niin synkkä, mitä mä nykyisin kuuntelen. Mutta Popetallakin on hyviä biisejä. Vaikka se ei ole niin synkkää, mitä muut mun lempiartistit nykyisin on. Et joo. Mä en tajua, miksi mä tykkään niin synkästä musiikista nykyisin, et oksa pois, joo. En mä tiedä, tuleeko mun musiikkimaku mitenkään muuttumaan. Voi olla, että vähän uskovaisten musiikki suutaan ehkä jossain vaiheessa, kun pikkuhiljaa menee tonne yläherran päin, niin ehkä mun musiikkimaku pysyy samana, mutta tulee vaan uskovaisten musiikki vähän vielä sitten. Mutta mun musiikkimaku on tällä hetkellä vaan alakerran herran suuntaan, eli vähän synkkää musiikkia. Esimerkiksi Horna,
No, black metallit, eli Horna ja muut sen black metallin yhtyeet. Metalli, navallismörinä, eli turmiokätilöt ja... Mä en missä ole löytänyt muita mörinä metalli kuin turmiokätilöt. Mä olen löytänyt paljon black metalli-artisteja ja sitten synkkiä räppäreitä mä olen löytänyt ja niin poispäin. Mutta mä halusin kohottaa musiikkimakua, että se menisi tonne yläherra, eli uskovasten musiikkiin halusin muuttaa. Ja niin, mä en tiedä hyvää uskovaisten musiikki, mistä mä tykkäsin. No Skillet on varmaan yksi, mistä mä tykkään, mut musta tuntuu, että se on vähän vielä raskampaa. Vaikka netissä sanotaan, että se on kristinuskomainen bändi, mut joo. Eiköhän tää video alkaa olemaan tässä. Se on sitten moikka, moi!